No niin, morjesta taas. Tällä kertaa mä aion esitellä teille erittäin helpon ja nopean tavan tehdä haukiputkiperhoihin kestäviä vaijereita, eli koukkuvaijereita. Tässä on mun tämänpäiväinen tuotokseni, jonka tuossa sidoin hauelle tänään. Putkiperho, punakeltainen. Ja jotta tällä päästään kalastamaan, niin siitä puuttuu vielä koukkuvaijeri. Ja se on erittäin helppo ja nopea tehdä Eumerin 49 säikeisestä päällystetystä teräsvaijerista. Otetaan vaijerista sen mittainen pätkä, kun ajatellaan, että on tarpeellista. Sanotaan semmoinen 20 sentistä puoleen metriä siltä väliltä. Siitä tehdään molemmat lenkit päihin, jotka hiukan lyhentää sitä vaijeria, eli ottakaa ihan vaan semmoinen reilu pätkä. Katkaistaan sivuleikkureilla, jonka jälkeen ruvetaan tekemään toiseen päähän lenkkiä. Eli taitetaan vaijeriin noin 10 sentin matkalta ja vähän helpottaa lenkin tekemistä, jos sitä lenkkiä puristetaan tuolta päästä sormien välissä vähän tommoseksi tiukemmaksi. Sen jälkeen lähdetään pyörittämään tuota hukkapalaa, vähän niin kuin viehesolmua tehtäisi tuohon vaijerin ympärille. Noin. Sitten pidetään tiukasti sormin kiinni. Siinä on meillä nyt lenkki päässä ja tuo hukkapala on kierrettynä tuon varsinaisen vaijerin ympärille. Sen jälkeen otetaan sytkäri ja lähdetään lämmittämään varovasti tätä vaijeria siltä matkalta, missä se on kierretty. Varotaan polttamasta sitä ihan kokonaan, mutta sen näkee, kun tuo vaijerin pinta alkaa kuplimaan ja sen jälkeen se sulautuu yhteen toi vaijeri, taikka pinnote siinä päällä, niin tuloksena tulee yhtenäinen pinnote tuohon molempiin vaijereihin, ja se tekee sitä sidoksesta erittäin kestävä. Sen jälkeen odotellaan hetki, että se jäähtyy, ja sitten taas sivuleikkureilla ylimääräinen pää tuolta pois. Nyt meillä on toisessa päässä lenkki. Sen jälkeen toiseen päähän laitetaan koukku. Mä käytän tällä kertaa kutoskoon Eumerin haukiperhokoukkua. Pitkävartinen koukku. Tässä pitkässä varressa on hyviä puolia myös putkiperhossa. Mä demonstroin ne vielä hetken päästä. Mutta nyt pujotetaan vaijeri koukusta läpi. Sama juttu kuin viimeksi noin. 5 sentin häntä jätetään tuohon koukun lenkin jälkeen. Ja sama juttu taas pyöritetään tämä häntä tuohon varsinaisen perukevaijerin ympärille. Ihan niin kuin viehesolmua tehtäisiin. Näin. Nyt se on pyöritettynä siihen, meillä on koukku paikallaan ja tehdään sama juttu kuin toiseen päähän. Eli lähdetään sytkärillä varovasti lämmittämään ja sulattamaan tuota vaijeria ja vaijerin pintaa. Niin, että se koko matkalta tasaisesti sulaa ja sulautuu yhtenäiseksi pinnoitteeksi tuohon vaijeriin. Näin. Sitten taas odotellaan hetki, että se jäähtyy. Jonka jälkeen taas ylimääräinen pää katkaistaan pois. Noin, siinä meillä on nyt valmis, siisti, kestävä ja helppotekoinen koukkuvaijeri hauen putkiperho. Mulla on täällä putkiperho on sidottu XLK:n kovaan muoviputkeen ja tuossa muoviputken päällä on pieni pätkä Eumerin pehmeätä XXLK:n putkea. Työnnetään lenkkipäävaijeri tätä perästä läpi ja pujotetaan koukku tuolta takaa sinne XXL-putken sisälle. Nyt kun meillä on pitkävartinen koukku,
ja pitkä putki, jonka siis päällä on vielä XXL-putkea jatkona, niin se antaa hyvän pitkän tuen tuolle koukulle, eli se pysyy suorassa täällä takana, se ei lerpahda alas, ja se on aina pyyntivalmiina, kun hauki iskee. Se on nytkin, vaikka on tämmöinen 30 senttiä pitkä perho, niin se ylettyy tonne hauven puoliväliin asti tuo koukku. Eli siinä meillä on valmis haukiperho, jolla voidaan lähteä kalaan. Tämä vaijeri, mistä mä tein nyt tämän perukkeen, on 40 paunasta, eli kestää 18 kiloa. Tässä puolassa on 10 metriä. Jos tuntuu, että tämä on vielä liian heiveröistä, että lähijärven hauet on niin jättimäisiä, että tämäkään ei kestä, niin sitten löytyy vielä 60 paunasta, eli 27 kiloa kestävää vaijeria. Tästä kun tekee, niin melkein tuu väittäisin, että semmoista haukea ei Suomen maasta löydykään, joka tämän puree poikki. Eli tämmöisillä tarvikkeilla pystytte erittäin helposti tekemään edullisia, helppoja, kestäviä koukkuvaijereita hauen putkiperhokalastukseen. Kaikki tarvikkeet löytyy Eumerin jälleenmyyjiltä, taikka sitten suoraan Eumerin nettisivuilta verkkokaupasta, niin sieltä löytyy. Menkää tilaamaan ja lähtekää kalaan.